kuudennesta lähdöstä käyntiin. Toto 4 peli Black Horse yhteistyössä, Toto 65 kolmas kohde, Toto 4 pelin avaus, ryhmä kylmäverisille 2120 metriä, enintään 25 000 euroa tienanneille. Pois lähdöstä jäänyt numero 5 Maatian Tähti. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Vappu Jätkä liukkaimmin matkaan. Hyvin kiihtyy myös suursuosikki 2 Ukko Herra tulee toisena. Ulkoa eteenpäin 8 Viikin Jail. Ukko Herraa seuraa puolestaan 6 Koivikon Miisu, 7 Briljantti Buuki lähtenyt myös hyvin matkaan ja karteessa. Suosikki 2 Ukko Herra hakee vetotyöt. Takana 3 Vappu Jätkä. Toista rataa 6 Koivikon Miisu, sitä kiertää 3. 7 Briljantti Buugi. Ja ulkoradalla roikkuu myös 8 Viikin Jeli, jolla Antti Teivainen valitsee peruuttaa häntä joukkoihin. 13 rataa 10 Amoriini, sisällä 3 puolestaan 1.90, laukkaa 10 Amoriini pari jonosta. Avauspuolikas Ukkoherran tahtiin 27.9. Rinnalla 7 Briljantti Buugi. Toisessa parissa 3 Vappu Jätkä, 6 Koivikon Miisu. Kolmas pari on 1.90 ja 8 Viking Jail. Sitten tulee 9 Pipareemo sisällä 4. Takana on 11 Unnan Tähti ja 4 Rockoff. 10 Amoriinia ja muita laukkaan sen jälkeen takaa. 1300 metriä on takakaarteesta matkaa maaliin. 2 Ukko Herra, 7 Briljantti Buugi kärkiparina, johtavan kannassa 3 Vappu Jätkä ja toisessa ulkona 6 Koivikon Miisu. Kolmas ulkona 8 Viking Jail, kolmas sisällä 1.90 ja neljännessä ulkona 9 Pipareemo kärkiparille 1000 metriä aikaan 28.3. Sisärataa 4. 11 Unnan Tähti, 4. ulos etenee 10 Amoriini ja porukan päättää 4 Rockoff. Kärkipari rinta rinnan kohti etukaaretta Black Horsein nimikkolähdössä 2 Ukko Herra, 7 Briljantti Buugi. Johtavan kannassa on 3 Vappu Jätkää, toisessa ulkona 6 Koivikon Miisu, tämän takana 8 Viking Jail ja 9 Pipareemo sekä 10 Amoriini, kolmas sisällä 1.90, 4 sisällä 11 Unnan Tähti ja 5 sisällä 4 Rockoff. Takasuoralle taittaa viimeistä kertaa 2 Ukko Herra, 7 Briljantti Buugi rinta rinnaan, 8 Viking Jail, kolmannesta ulkoa hyökkäyksen numero 7 Briljantti Buugi, pieni ote kärkihevosesta, 28.9 on kolmas väliaikaa. Toiselle jäi 6 Koivikon Miisu, 11 Unnan Tähti noussut kolmanteen ulos, kolmannella myös 9 Pipareemo, tiivis on nippu kun mennään loppukaarteeseen. 2 Ukko Herra sisällä rinnalla, 7 Briljantti Buugi lyö kovaa painetta, kolmatta tulee 8 Viking Jail. Toisessa ulkona 6 Koivikon Miisu haparoi porukan keskellä 1.90 ja valahtaa hännille. Pussissa on myös 3 Vappu Jätkä 11. Unnan Tähti nyt laukkaa 1.90 kun loppu suoralle. Suur suosikin 2 Ukko Herra johdossa. Rinnalla 7 Briljantti Buugi. Aivan rintarinnan tullaan. 3.8 Viking Jail. Pussissa 6 Koivikon Miisu. Ukko Herra sisällä. Rinnalla 7 Briljantti Buugi. Tasatahtia. Ukko Herra. Briljantti Buugi. Sisällä 2 Ukko Herra. Rinnalla 7 Briljantti Buugi, maalissa tasaista. Kaksikymmentäviisi päätös, puolikas, 10 minuuttia lähdön, 7 esittely.
Voittaja 2 Ukko Herra. Iikka Nurmonen 27.6. Voittaja saapuu etusuoralle esittäytymään kuudennesta lähdöstä. Black Horse oli yhteistyössä 2 Ukko Herra. Kaisa Valkola kasvattaja, Esa, Eviä ja Eveliina Talvensaari omistavat yhdessä Helena Tiihosen kanssa Kemijärveltä. Juha Kortekallio valmentaa ja Ikka Nurmosen vahva vire Vermo-areenalla jatkuu jälleen toinen Toto 65 voitto. Lämpimät onnittelut, 27.6 oli voittotulos. Aika komea hattutemppu Ukko Herralta. 3 viikon sisään 3 peräkkäistä Vermon voittoa. Kovasti onnea kaikille taustajoukoille. Se on hieno saavutus ja hevonen on kovassa nuusussa.